kerätty kevästä hyvinkin. Ja tosiaan toivottavasti viihdytte täällä katselemassa taas ohjelmia. Ja kuten perinteisesti, niin joka ryhmä saa ohjelmaa. Ja sitten lopuksi kahvitellaan ja on onnenpyörää ja saakojahan tietenkin. Niitähän käynyt ryhmitetään. Ja jotta päästäisiin mukavasti käyntiin, niin kuunnellaan ensin soittoa. Ja sitä tulee Aksalan Anna Tuulia esittämällä kysymyksen sylviin. Anna, joo. No niin, Anna Tuulia soittaa meille kuningas kohdasta. Ole hyvä.
Laura.